Hei. No niin, avataan taas mummolan joulukalenteriluukku. Hei hei. Se taitaa 11. luukku olla, eli joulukuun 11. päivä. Mulla on semmoinen, taikka meillä on ollut aika monena jouluna semmoinen erittäin hyvä jouluinen jälkiruoka, minkä mä ajattelin, että mä teen tähän, että jos haluatte sitä sitten itse jouluna vaikka tehdä, niin mä kerron tämän. Tämä on tosi semmoinen niin kuin helppokin. Mulla nyt on tämmöistä glögitiivistettä, perinteistä glögitiivistettä. Elikkä mä kaadan tästä nyt tätä glögitiivistettä, taikka mä ensinnäkin kyllä kaadan yhden mukillisen vettä tänne. Sitten mä lisään toisen mukillisen tätä tiivistettä. Tästä tulee melko vahva, koska olisi nyt tarkoitus, että se olisi semmoinen. Mä panen vielä tätä vettä tänne. Tämä kuumennetaan ihan kiehumapisteeseen. Ja täällä on nyt säilykepäärynöitä. Tämmössä liemessä sitä lientä ei laiteta tähän, mutta ne päärynät laitetaan sitten tänne astiaan. Ja kun tämä kuuma neste glögi on niin kuin siinä kiehumapisteessä, niin se kaadetaan noiden päärynöiden päälle. Ja sitten sen annetaan siinä omassa liemessäänsä jäähtyä. Ja mielellään seuraavaan päivään, että se imeytyy siihen päärynään sitten se ensinnäkin se maku hyvin ja toisekseen niistä tulee semmoisia punaisia päärynöitä. Sitten seuraavana päivänä kuumennetaan ihan kuohukermaa. Ja siihen sitten, kun se kerma on taas ei keitetä vaan kiehumapisteeseen, niin siihen sulatetaan sitten valkosuklaata. Eli ei tarvitse panna mitään makeutta, kun valkosuklaahan on tosi makeeta. Ja sitten sitä jälkiruokaa todellakin nautitaan niin, että otetaan sitä päärynää. Ja tietysti jos haluaa ottaa sitä nestettäkin siihen, niin toki saa ottaa. Ja sitten kaadetaan sitä valkosuklaa kastiketta. Ja se on herkkua. Se on todella hyvää. Mä voin ihan rehellisesti sanoa. Mä panen nyt tämän nesteen ensinnä kuumiamaan tänne hellalle. Pannaan ihan siihen niinku kunnolla päälle tuo ja mä panen vielä ton kannen päälle, niin se nopeammin lähtee. Sitten sillä välillä mä otan noita päärynöitä tosta ja laitan sitten tähän sitä varten olemaan valmiiksi, kun mä saan sitten ton nesteen. Onneksi nämä on nykyään aika monet purkit tällä lailla helppoja, että näitä ei tarvitse enää lipsuttaa, sillä joskus nämä tosin on hankalia, eivätkä aina aukea. No nämä on näköjään melko pieniä päärynöitä nytten. Eli nämä on tällaisia aikas pikkusia. Mutta ei mitään hätää. Pannaan nämä, katsotaan montako päärynää täältä löytyy. Täältä yhdestä. Onhan näitä vähän eri kokoisia näköjä. Täällä taitaa olla 6 pientä päärynän palasta. Eli niin kuin 3 päärynät. Eli vähän voisi sanoa, että jos meitä on nyt tässä niin kuin 3 syömässä, niin yksi purkki riittää. Eli tästä tulee nyt 2 puolikasta niin sanotusti per nenä. Eli ne on tällainen, näin. Ja nämähän sitten säästyy nämä toiset. Ja nyt mä vaan odotan niin, että saadaan toi kiehumapisteeseen tuo neste. Ja sitten mä kaadan sen näitten päälle ja tämä sitten annetaan jäähtyä ensin huoneen lämmössä. Sitten mä siirrän sen kylmään niin kuin huomiseen ja sitten huomenna tehdään tämä niin kuin, sitten niin kuin loppuun ja nautitaankin sitten varmasti. Mutta kaadat sen päälle vai? Mä kaadan sen tämän kuuman nesteen näitten päälle sitten, kun se on niin kuuma tuossa. Siis odotetaan vähän aikaa. No joo, vähän aikaa siihen menneen. Niin, nyt sitten on kuuma glögineste tässä ja mä kaadan sen tuohon.
Se on nimenomaan niin, että näiden pitäisi niin kuin peittyä nyt siis kaikkien tähän liemeen, ja nythän ne niin kuin on siellä piilossa. Ja tämä nyt saataisiin kaikessa rauhassa ensin jäähtyä, että huoneen lämmöstä ja neste, koska eihän kuumaa nyt voi viedä tuonne jääkaappiin. Niin sitten kun se on muuten jäähtynyt tässä, niin sitten mä siirrän sen niin kuin sinne jääkaappiin kylmään niin kuin yöajaksi sitten. Jep. Ensin annetaan jäähtyä. Juu. Tämmöinen. Jatkuu huomenna. Huomiseen. Noniin. Jatketaan tätä meidän jälkkärijuttua. Elikkä ne on edelleenkin täällä. Nyt tää on ihan kylmä. Tää on ollut nyt siis... Mä pidin sitä nyt niinku siellä jääkaapista. Nää on ihan kylmiä. Ja ne on ottanut varmasti väriä noi päärynät ja makua. Tässä on ihan yksi purkki perukermaa, kuohukermaa. Tämän mä nyt sitten niinku... Pistän tuonne levylle ja siinä odotellaan sitten niin kauan, kun se kuumiaa. Laitat varmaan kattilaan sen ensin. Joo. Mutta ei tarvi siis olla, toki jos on iso sakki, oikein siis todella monta ihmistä, niin voi tehdä tuplankin tämmöisen soosin. Ja mekin on varmaan tehty, jos meitä on ollut enemmän, niin tuplat, koska tämä on niin hyvä, että sitten jos sitä on vaan laittaa siihen lusikallinen, niin sitten tulee vaan vähän paha mieli. Että no niin, tätä olisi voinut olla enemmänkin. Eli tämän mä pan tuonne levylle nyt kerman. Eli pannaan se tähän oottelemaan kuumiamista. Sille ei tarvi siis sen enempää niin kuin periaatteessa siinä tehdä. No tässä sitten tehdään. No sit mulla on itse asiassa siihen, tämän ohjeen mukaanhan siihen menee siis purkkikermaa. 2 desiä. 100 grammaa valkoista suklaata. Mutta kun mulla on tässä edellisestä tämmönen ihan... Varmaan joku, olisiko 20 grammaa ylimääräistä, niin... Eihän se haittaa mitään, jos siinä vähän enemmän sitä valkosuklaata nyt on. Joissain ohjeissa, kun olen lukenut, niin on käsketty laittaa tuon kerman sekaan tuonne kuumiamaan, niin 0,5 desilitraa tomus, puoli desiä tomusokeria. Mutta me ei ole laitettu sitä sokeria sinne sen takia, koska tämä oikeasti on imelää, tämä valkosuklaa. Niin sitten siitä ei tule liian... Siis liian äitellän imelä. Ja sitten joissain ohjeissa oli vielä myöskin sen lisäksi, että kun se otetaan se kerma ja sulatettu tämä suklaa sinne joukkoon, niin olisi, että joissain on laitettu niin kuin vaniljaesanssia tai siis vaniljasokeria tai jotain vaniljan makua, mutta me ei ole myöskään sitäkään laitettu, niin mä en myöskään laita sitä, koska mä teen sen nyt sen simppelin, mitä me on tehty. Eli me teemme nyt juurikin tämän jälkkärin ja sitten kun se on kerma niin kuin kuumentunut ja mä saan nämä sinne sulatettua, mä sekoittelen tietysti tällä lastalla sitä. Sitten vaan annostellaan päärynät tuohon jälkiruokakulhoihin ja jokainen saa oman henkilökohtaisen mieltymyksensä mukaan kaataa sitten kerma valkosuklaakastiketta siihen. Siihen päärynöiden päälle. Ja jos haluaa, niin sitten voi laittaa, mutta mä nyt mielellään näyttäisin sen pelkästään ilman tätä glöki-juttua, mikä täällä on. Siis tää glökihän on, tää on mennyt miksikään, tämähän on siis, tämähän voi vaikka lämmittää, jos haluaa juoda glökin. Niin, sen niin, päärynän kanssa. Niin, tai siis ilman päärynötähän siellä ei enää ole. Niin, tai siis niin sitten on päärynä toisessa kupissa. Ja... Niin, eihän ne päärynät siellä ole mitään pahaa aiheuttaneet, koska ne ovat vain päärynöitä. Maustaneet vaan. No ei ne paljon maustakaan kyllä oikeastaan siellä mitään, että päärynä alkaa mautu. Niin. Ja kun glökimausteita on, niin niissähän on yleensä kanelia, tähtianista saattaa olla... Myöskin kokonaisia neilikoita. Neilikoita. Sitten on niin kuin piparkakkumaustetta tai pippurityyppistä tämmöistä maustetta siellä on. Ja pomeranssin kuorta yleensäkin aina on. Ja ne on niitä sellaisia glökin mausteita, mitkä on kyllä ihan käypäisiä mausteita. Mä joskus olen tässä itse nyt tehnyt sitä
Tein tässä ei ole kauaakaan, kun tein siis taas vaaleita glögiä. Niin siihen niin laitoin yhden tähti aniksen. Niin se onkin yllättävän voimakas se tähti anis siinä, että mä ajattelin itsekseni, että olisikohan sekin pitänyt laittaa niin kuin puolikkaana tai neljännesosana, mutta kun se nyt oli kokonainen tähti anis, niin mä nyt pistin sen sinne kiehumaan ja se oli kyllä melko voimakasta. Se tuli se aniksen maku sieltä, niin kuin, siis mähän tykkään, aniksen maku on hyvä maku, mutta se, jos se on, dominoi kaikki muun maun päältä, niin sitten se on vähän silleen kahtia jakonen. Tässä aikansa kuluksi tässä voi tätä suklaata vaikka niin kuin napotella niin kuin poikki jo valmiiksi, niin se on helpommin sitten tuolla sitten sulamassa tuolla itse kermassa. Nyt se kiehuu se sun kermas yli. Oi. Oi. Tämä oli nopea. Ei se kyllä onneksi mennyt yli. No ei, mutta se oli siinä ja tässä. Se oli hiina ja hiina. No, minä aina unohdun sanomaan kaiken näköisiä. Ei se mitään. Onneksi huomasit. Nythän tässä ei ole muuta sitten, kun avaamme tämän suklaa paketin tästä näin ja pudottelemme nämä suklaapalat tänne. Varmaan sulaa sinne. Ne sulaa sinne melko äkkiä. Ja sitten mä tämä, mikä täällä on jäänyt edellisistä vähäsen, niin senkin sinne sitten nyt. Voitko nyt käyttää jotain oikeita suklaata? Mitä ihme oikeita suklaata? Siis suklaa, siis tumma suklaata. No eihän se silloin mitään valkosuklaakastiketta ole. Ei niin, mitä se on tumma suklaata? No sitten, sitten tekee tumma suklaakastikkeen, mutta tämä on nyt valkosuklaakastike hyvänä aika. Niin, mutta onko se mahdollista? Ei se ole sama asia, mutta kyllähän toki voi tehdä siis ihan minkä tahansa suklaakastikkeen. Mutta se ei siis maistu varmaan niin kuin samalla tavalla tuon päärynän kanssa kuin tämä valkosuklaakastike. Niin. Kun meillähän on nyt tämä, niin kuin tämä tarkoitus tässä niin kuin, on, joo. Niin kuin silleen. Että tätähän me on tehty useana jouluna. Olikohan meillä viime vuonna joku toinen jälkkäri, kun me ruvettiin miettimään, että pitäisikö meidän välillä vaihtaa. Näin muista. Mitäs me muuten tehtiin viime jouluna? Saattaa olla, mutta se pitäisi kysyä joltain muuta, kun mulla on vähän huono muisti. Onko meitä sitten kaksi huono muistista? Miten mä nyt en muista sitä? Mitähän meillä nyt oli sitten? No arvaa, kuka muistaa. Aina kaiken. No Liisa kyllä muistaa aivan kaiken. No ei, kun se toinen. No Mimmikin muistaa, joo. Mutta hän ei ole nyt täällä. Ei ole nyt tässä itse asiassa. Ja saanpa nyt tähän meille tommoset pienet hyvät lusikat. Ja sitten pitäähän se ottaa nuo päärynäkin jollain isommalla lusikalla. Katsotaanpas nyt. Nämä on aika violetin värisiä päärynöitä. Joo, ne on kyllä jänskän värisiä. Vähän niin kuin nyt se olisi punajuuri. Mutta ei. Mutta niin ei, nämä on kuule kylläkin päärynät. Joo, ei ne ole punajuuria, ne on päärynät. Mä oon itse asiassa, nämä on äärettömän hyviä. Köki saa jäädä sinne. Sitten mä nyt tästä kaadan tälleen suvereenisti. Meillähän yleensä kaadetaan se semmoiseen, täskään mun nyt kaataa sen sinne kannuun. Tää. Niin kuin me yleensä aina kaadamme sen sinne kannuun. No, vaikkapa. Tuutko sä Jussi ottaa jälkkäriä? Siitä saa sitten lisää, jos haluaa. Juttu. Mikä juttu? Tämä jälkkärijuttu. Mitä nämä? Tämä on kuule glögipäärynät ja valkosuklaakastike. Glögipäärynät.
Tää on kuule tämä. Lökäpöksy. On kyllä vähän noot hoidat. Mitä? Ei mitään. Ei mitään hyvää makusta. No mitä? Onhan tämä hyvä makusta. No nyt en kyllä ymmärrä teitä. Mikä tämä juttu nyt on? Ei mikään. Mulla putosi vähän kastiketta partaan. Ai jaha. Joo joo. Se oli muistaakseni Liisa, kun silloin aikanaan keksi. Tai oli jostain tämmöisen ohjeen löytänyt. Ai, sekö sen keksi? Joo. Mun mielestä tää oli Liisan ideoma. Tää glökipäärmä tilaa suklaakastikin. Joo, en mä varmaan ois glökiksenyt tämmöstä. Mutta tää on kyllä hyvä. On, mä ihan hyvä. Että kokeilkaa nyt tämmöstäkin jäkkäriä. Ja tätä voi kokeilla nyt näin ennen joulua, koska sitten jos vähän ihastuu, niin sitten tekee jouluna. Niin. Ja tämä on kuitenkin vähän tämmöinen kiva jouluodotukseksikin, jos... No on toki, on jos toki. Niissä omissa jouluissa on aina ne tietyt vakioruuat. Niin, aivan. Niin tätä kyllä kannattaa vaikka odotuspäivinä. Mä olin taas vissiin. Kaikista hätäisin, kun mä oon kerinyt syöttää. Mä nautin tässä, mulla on vielä vaikka kuinka paljon. No, kun... Tää on niin hyvä, niin tuli nyt sitten otettua se jo. Niin. No justiin. Ei muuta kuin tämmönen jälkkärijuttu. Joo. Ja huomenna taas sitten jotain muuta. Aivan. Hei hei. Moi moi.